tervetuloa tänne THL:n Tilkanmäen kampukselle tutustumaan uuden K-rakennuksen sisältöihin ja toimintoihin. Tässä tehdään tässä rakennuksessa hyvin korkean ammattitaidon vaatimustason mukaisia töitä, jotka liittyvät oikeuslääkintään ja sikäli meidän jokaisen oikeusturvaan ja yhteiseen hyvään. Rakennukseen sijoittuu pitkälti THL:n oikeuslääkinnän toiminnot Helsingissä. Ja tässä yhteydessä pääsemme myöskin sitten kokoamaan tänne Tilkanmäen kampukselle kaikki Helsingissä tehtävä THL:n työ. Uusi rakennus antaa tietysti mahdollisuudet ja uusi on aina uutta. Tässä on pyritty rakentamaan valoisat ja avarat tilat. Taivasta ja aurinkoa pitää näkyä, olipa sitten avaussaleissa töissä taikka laboratoriossa. Avarat ja monipuoliset tapaamistilat, jossa voi kollegoiden kanssa nauttia vaikka kupposen kahvia päivässä ja vaihtaa kuulumisia taikka vaikka työasioitakin. Tässä on noudatettu valtion toimitilastrategiaa ja meillä on monitilaympäristö, joka on hyvin muunneltavasti tukea tätä kaikenlaista toimintaa, mitä täällä talossa on. Kohteesta järjestettiin suunnittelukilpailu, koska haluttiin nähdä aidosti erilaisia suunnitteluratkaisuja. Suunnitteluratkaisuista päästiin yhdessä THL:n kanssa valitsemaan paras. Rakennuksen vaatimukset ovat osittain sairaalatasoa. Lisäksi laboratoriotiloissa ominaisuudet ovat vaativat niin talotekniikan kuin puhtauden ja tiiveyden kanssa. THL:n K-rakennuksen hankkeessa me kehitettiin vaikutusarvioinnin toimintamalli ja tehtiin ensimmäinen perusteellinen vaikutusten arviointi. Vaikutusten arvioinnissa me tunnistettiin yhdessä THL:n kanssa tämän hankkeen keskeiset muutokset THL:n toimintaan. Näin me pystytään kuvaamaan pelkkiä toimitilakustannusten muutoksia tarkemmin tämän hankkeen rahalliset ja laadulliset vaikutukset päätöksentekoa varten. Keskeisimmät laadulliset hyödyt, jotka tunnistettiin, liittyy paranevaan työturvallisuuteen, töiden yleiseen sujuvuuteen, parantuneeseen hygieniatasoon, kansalaisten oikeusturvan paranemiseen ja toisaalta epäiltyjen ja uhrien yksityisyyden paranemiseen. Vaikutusten arvioinnilla syntyy kokonaiskuva päätöksentekijälle tämän hankkeen euromääräisistä ja laadullista hyödyistä. Päättäjä voi sitten punnita, että miten investointikustannukset suhtautuu näihin hyötyihin. Meidän tavoitteena on tietysti se, että tämmöisen rakennushankkeen vaikutukset yhteiskuntaan on paljon suuremmat kuin sen kustannukset. Kun tätä vaikutusten arviointia käynnisteltiin henkilökunnan kanssa, niin sieltä tuli aika osuva kommentti. Sanottiin, että on ihan hyvä, että tänne tulee joku, joka ei ymmärrä mitään patologiasta ja alkaa esittää kysymyksiä. Vaikutusten arviointi onkin hieno mahdollisuus kehittää toimintaa, toimintaprosesseja toimitilahankkeen yhteydessä niin, että ei tarvitse siirtää sitä vanhaa toimintaa sellaisena uusiin tiloihin.